Täältä hurautat alle 10 minuutissa laskettelurinteelle, golfväylälle, uimarannalle tai hevostallille. Arvaappa missä päin Keravaa ollaan. Moro moro! Nyt ollaan täällä Keravan Ahjossa tutustumassa osoitteiden Takojankuja 6, Takojankuja 8 ja Ahjonrinne 6 asumisoikeusasuntokohteisiin. Ahjon kaupunginosa sijaitsee täällä Keravan sekä Nelostien itäpuolella loistavien ulkoilumahdollisuuksien äärellä. Tästä Takojankujalta pääsee Ahjon ulkoilureitille kävellen aivan muutamassa minuutissa, Jaakkolan frisbeegolf-radalle noin vartissa sekä Talman että Keinukallion monipuolisten ulkoilumahdollisuuksien pariin autolla noin reilussa 5 ja polkupyörällä noin 10 minuutissa. Liikenneyhteyksien osalta Keravahan kuuluu HSL:n joukkoliikenteen piiriin ja Ahjosta kulkee bussi päivittäin aamusta iltaan Keravan keskustaan ja juna-asemalle lähijunan vaikutuspiiriin. Tuo bussimatka kestää reilut 10 minuuttia ja omalla autolla keskustaan pääsee reilussa 5 minuutissa. Helsinkiin vievälle moottoritielle hurauttaa autolla noin samassa ajassa. Monipuolisia palveluita kannattaa pääasiassa lähteä metsästämään Keravan keskusta-alueelta, mutta lähikauppa tästä löytyy aivan vierestä. Kivenheiton päästä löytyy myös parikin päiväkotia, ala-aste sekä koirapuisto. Ja lähimpään yläkouluun kävelee sinnekin noin 20 minuutissa. Harrastusmahdollisuuksien osalta tosiaan Talman laskettelurinteet löytyvät tuosta noin 6 minuutin ajomatkan päästä ja niiden yhteydessä palvelee kesäaikaan Talma Active Park sekä frisbeegolf-rata ja uimaranta. Talman golfväylille hurauttaa autolla noin 7 minuutissa ja siinä samoilla seuduilla toimii myös useampikin hevostalli. Ja itse asiassa vieläkin lähempää noin reilun 20 minuutin kävelymatkan päästä tästä Takojankujalta löytyy myös Keravan ratsastuskoulu. Nämä Takojankuja 6 ja Takojankuja 8 asumisoikeusasuntokohteet koostuvat 2 kerrostalosta ja 1 luhtitalosta, jotka ovat valmistuneet vuonna 2014. Vierestä löytyy myös samana vuonna valmistunut hyvin samankaltainen Takojankuja 4, joka on yleishyödyllinen vuokrakohde. Ahjonrinne 6 taas koostuu vuonna 2015 valmistuneista rivitalosta, pienkerrostalosta sekä luhtitalosta, ja kaikki nuo asunnot ovat asumisoikeusasuntoja. Lisätietoja näistäkin kohteista löydät osoitteesta ta.fi, joten suuntaappa sinne, mikäli kiinnostuit.